oikee täys 50. Oikee täys 120. Oikee helppo ja tuu vasen helppo 50. Oikee eri. Jatkuu vasen helppo 50. Oikee helppo 50. Vasen täys miinus 110. Eikö 101? Oikee helppo jatkaa. Oikee täys 201. Vasen helppo 50 jatkaa. Vasen helppo, pirun pitkä kirraa, 50. Pirun pitkä kirraa, 50. Oikein. Tämä on se pirun pitkä kirraa. Oikein. Täys miinus 50. Nyppy 50. Vasen täys. Nyppy 50. Mitä sitten? Vasen täys 50. Jarru. Oikein nopea 50. Vasen helppo, pirun pitkä 80. Vasen helppo, yli 50. Nyppy, kertaa 2. Jatkuu, oikein helppo, 50 ylös. Ui vittu. Vasen helppo, yli 80. Nyppy oikea laita, 30. Vasen täys, miinus, 50. Oikea täys, miinus, ylös, yli 50. Vasen helppo, 50. Mitä tulee? Nyppy heti, vasen täys, 80. Ui vittu. Vasen, helppo, ylös, 30. Vasen eri, jatkaa, oikea eri, 30. Alas. Oikee helppo, 80. Nyppy, 100. Oikee täys, miinus, 50. Mitä sitten? Nyppy heti, oikee eri, jatkaa, vasen eri. Yli 80. Nyppy 150 ylös. Vasen hidas risteys 50. Vasen hidas risteys 50. Oikee täys 100. Vasen täys miinus 50. Oikee täys miinus 151. Vasen täys miinus 80. Oikee helppo. Jatkuu vasen helppo 80. Oikee täys miinus. Nyppy 30. Mitä sitten? Vasen helppo. Jatkaa oikee helppo yli 30. Vasen helppo. Vasen helppo jatkaa oikee eri miinus. Jatkaa vasen eri miinus. Oikee eri miinus. Jatkaa vasen eri miinus. Lopussa yli. 30. Lyhyt vasen. Oikee eri. Nyppy 120. Vasen eri miinus. 30. Oikee eri miinus roska katos 80. Vasen helppo 30. Ei vittu. Roska katos ei ole vielä, se on kohta. Roska katos on tuossa. Joo. Oikee eri miinus 30. Oikee eri miinus 200. Vasen helppo 30.
Vasen helppo. Jatkaa oikea risilta 50. Vasen täys, miinus ylös 120. Nytky 100. Oikee täys 150. Nytky 120. Ei täällä saatana oo kyllä täyttä. Oikehda risteys 80. Oikee helppo 80. Vasen helppo ylös 100. Mitä nyt? Mitä tuo? Vasen täys miinus 120. Mitä nyt? Ei nyt. Vasen täys miinus 120. Oikee. Nyt on joku oikee saatana hidas. En minä tiedä, hyppäsinkö mä yhden ajat tarkasti. En mä, tää on niinku... Tuolla on vaäy. Nyt oli pitkä suora, onko monta sattaa metriä? Ota, anna mennä. Nyt on risteys! Hidas, nopea risteys varmaan, tai hidas risteys. En mä löydä täältä sitä saatana. En mä vittu löydä. Elä. En mä löydä vittu. Eti! Me hävitään tää kisa! Tarkasti nyt sitten vittu, kun mä en... Pitää seurata, tarkka. Tarkasti. Mä en saa kiinni, kun siinä saatana... Mikä tulee se, mikä merkki... Kasan risteys. Niin. Siinä tulee sitten eriäkin tossa sitä ennen. Tarkasti. Vasenta. Nyt on joku risteys. Vasen risteys. Eti se kasaan valmiiksi. Nyppy oikee heti oikee täys miinus. Onko ne kartalla? 121. Oikee helppo yli. Ei saatana. Yli vasen helppo 50. Vasen nopee. Tää on se vasen nopee. Joo, alas 50. Ylös. Oikee täys. Miinus 50. Oikee täys miinus jatkaa. Vasen täys 50, oikee täys 50, vasen täys miinus yli 50, vasen täys miinus 50, yli oikee täys miinus 80, vasen täys ylös, oikee täys 180, oikee eri, jatkaa vasen eri 30. Nyppy, lyhyt oikee 30, heti vasen helppo 120, oikee eri 30, vasen helppo 100, ja se nyt ollaan kasarissa. Vasen 100, vasen helppo 100 ylös, oikee täysriste rytky. 50. Vasen helppo 50. Oikee täys miinus virun pitkä
Oikee täysmiinus pyrun pitkä jatkaa. Vasen helppo ylös. 50 oikee eri miinus jatkaa. Vasen helppo alas aukee pirun pitkä. Vasen helppo alas aukee pitkä 50. Oikee helppo. Jatkaa vasen eri. Vasen eri 50. Oikee helppo ylös 30. Nyt oli oikee eri kirraa heti. Vasen nopee. Heti vasen nopee jatkaa. Ei täällä on vasen nopea. Nyt on joku, nyt ollaan ohi nuote. Oikeeri. Joku pitkä suora tulee siinä, 201 suora. Oikeeri kirraa ja sitten oli vasen nopea ja oikee helppo. Jatkaa vasen eri miinus. Jatkaa. Oikee eri 50. Nyppy 210. Vasen eri. Jatkaa oikee eri. Jatkaa vasen helppo, nyppy 50. Oikee helppo. Oikee helppo. Jatkaa vasen eri yli. Vasen eri yli, jatkaa oikee helppo. Jatkaa vasen helppo 30, nyppy, jatkaa, vasen helppo, 50, oikee täysmiinus, pirun pitkä, vasen oikee eri 50, vasen oikee eri 50. Mikä täällä on? Oikee helppo 50, nyppy heti. Nyppy heti vasen eri. Nyt on vasen eri. Mitä? Vasen eri 50. Mitä sitten? Nyppy heti vasen. Vasen alas 81. Ei vittu. Vasen nopee. Ylös. Jatkaa oikee eri. Miinus pirun pitkä 30 hiekkalaatikko. Vasen eri miinus. Vasen eri miinus 50. Lyhyt vasen heti, oikee helppo 100, oikee helppo 100, vasen helppo, pirun pitkä kirraa 30 ylös, nyppy, pirun pitkä kirraa 30 ylös, nyppy heti oikee helppo 50, nyppy heti oikee eri miinus. Nyppy 50. Nyppy 50. Vasen eri. Nyppy. Vasen kirraa pirun pitkä. Vasen kirraa pirun pitkä alas 50. Oikee pirun pitkä. Oikee eri miinus 50. Vasen täys. Nyppy heti vasen eri 100. Nyppy vasen eri 100. Vasen. Ai vittu. Vasen täys miinus 100. Nyppy vasen laita 30. Mitä sitten? Oikee täys miinus 50. Oikee helppo 80. Silta. Oikee helppo 80 silta. Oikee eri miinus 100 ylös. Oikee eri miinus 100 ylös. Vasen täys. Nyppy heti oikee täys. 50. Nyppy 30. Mitä sitten? Nyppy vasen laita. Vasen täys. Miinus 150. Mitä sitten? Oikee täys. Miinus 50. Vasen helppo pirun pitkä ylös. Vasen helppo pirun pitkä ylös. Nyppy heti oikee helppo. Nyppy oikee. Jatkaa. Vasen eri miinus. Vasen eri miinus. Jatkaa oikee helppo 30.
Oikea eri miinus, oikea eri miinus. 401. Ylös. Lyhyt oikea täys miinus tarkka. Lyhyt oikea miinus. Oikea täys miinus tarkka. Nyppy. Huomio. Vasen täys miinus. Ylös 50. Nyt oikea täys miinus 50. Oikee vittu. Vasen eri miinus, vasen eri miinus 50. Oikee täys miinus 50. Vasen helppo, jatkaa oikee helppo 50. Vasen helppo, jatkaa oikee helppo. Vasen eri miinus 81. Vasen eri 81. Vasen helppo 50 ylös. Oikee täys. Nyppy heti vasen täys 50. Ja vasen. Nyppy vasen laita 100. Mitä sitten? Oikee täys miinus 100 ylös. Vasen täys miinus. Maali. Vasen täys miinus. Oikee, helppo. Tänne kirjaankin. Oi vittu, kun mä heti lähti kaksi sivua, katoin, mä menin aivan sekaisin. Vai kolme sivua. Mutta ei se nyt huonosti mennyt varmaan se väliin, mutta hävittiin myös siinä. Kyllä me vähän hävittiin. Ei mahan mitään.